Monet ihmiset kysyvät minulta jatkuvasti, kuinka kauan minulla kesti, ennen kuin osasin sujuvasti suomea. Ja rehellisesti sanottuna, se riippuu täysin siitä, mitä sujuva tarkoittaa sinulle. Näen usein videoita ihmisistä, jotka sanovat oppineensa suomen kieltä 30 päivässä. Sitten näet heidän tilaavan kahvilassa kahvin tai kysyvän, missä bussi on, ja kaikki sanovat, vau, suomesi on hienoa. Mutta se ei ole minulle sujuvaa puhumista. Sujuva tarkoittaa, että voit käydä aitoja keskusteluja äidinkielenään puhuvien kanssa ajattelematta pitkään. Aksenttisi on ymmärrettävä, muodostat monimutkaisia, oikeita lauseita ja ymmärrät suurimman osan siitä, mitä keskustelukumppanisi sanoo. Ja jos et ymmärrä jotain, voit kysyä, muotoilla uudelleen ja jatkaa puhumista. Se on minulle todellista kielen sujuvuutta. Minun tapauksessani oli vielä jotain muuta. Tarvitsin suomea työhön. Olin silloin työntekijänä kansainvälisessä organisaatiossa Helsingissä ja siellä oli pakko osata suomea. Kaikki pöytäkirjat, kaikki sähköpostit ja kaikki kokoukset olivat suomeksi, joten en vain tarvinnut ymmärtää kieltä, vaan hallita se todella. Jos otan sen mittapuuksi, sanoisin. Puhuin sujuvasti noin 1,5 vuoden jälkeen, alle 2 vuodessa. Kuulostaako pitkältä? Riippuu. Jos olet juuri aloittanut, se kuulostaa ehkä ikuisuudelta. Mutta jos olet opiskellut pidempään ja ihmettelet miksi vieläkin kompastelet, se kuulostaa ehkä nopealta. Juuri sinulle, kaikille, jotka osaavat jo vähän suomea, mutta tuntevat olevansa paikallaan, on tämä video. Selitän kuinka opin, mitkä tekniikat todella auttoivat minua ja miksi en lopuksi vain puhunut suomea, vaan ajattelin suomeksi. Täytyy sanoa heti, tämä ei ole lyhyt video. En pidä tällaisista pintavinkeistä. Haluan, että ymmärrät todella, miksi jokin toimii, miten voit toistaa sen ja missä ehkä on ollut solmu, joka on pidätellyt sinua. Kun aloin suomen kielen opiskelun, olin rehellisesti sanottuna täysin hämmentynyt. En ollut koskaan huonokielissä, mutta suomi oli erilainen. Nämä sijamuodot, nämä päät. Mietin, muistavatko äidinkieliset todella kaiken tämän, vai onko heillä vain onnea? Aluksi minulla oli tavallinen oppikirja. Istuin iltaisin pienessä asunnossani Kalliossa, luin dialogeja ja ajattelin, eihän tämä kuulosta vaikealta. Sitten tuli todellisuus. Oikeassa keskustelussa en ymmärtänyt mitään. Kuulin toki sanoja, jotka tiesin, mutta lauseessa ne kuulostivat yhtäkkiä täysin erilaiselta. Joten sanoin itselleni, okei, nyt opiskelen tätä systemaattisesti. Ostin kielioppikirjoja, katsoin videoita ja harjoittelin töiden jälkeen. Mutta parin viikon kuluttua huomasin. Se ei riitä. Osasin yksittäisiä sanoja, mutta en voinut käydä oikeita keskusteluja. Ja se johtui siitä, että keskityin liikaa sääntöihin, siihen miltä kuulostaa oikealta, en siihen mikä toimii. Sitten tuli hetki, joka muutti kaiken. Minun piti työni vuoksi osallistua pieneen kokoukseen eduskunnassa, vain tarkkailijana, ei mitään suurta. Mutta kaikki puhuivat tietenkin suomea. Istuin siellä, tein muistiinpanoja, ymmärsin ehkä joka 3. sanan ja tunsin itseni täysin eksyneeksi. Kotimatkalla ajattelin, ei tämä voi jatkua näin. Minun täytyy oppia, kuinka suomalaiset todella puhuvat, ei vain miten suomi kuulostaa kirjassa. Joten aloin kuunnella keskusteluja kadulla, kirjoittaa pieniä fraaseja muistiin ja katsoa suomalaisia sarjoja tekstityksillä, ei viihteenä, vaan opetusmateriaalina. Ja yhtäkkiä aloin huomata, että on olemassa 2 erilaista suomea. Koulusuomi, joka kuulostaa siistiltä, kaikkine päätteineen oikein, ja arkisuomi, jota ihmiset todella käyttävät. Ja se oli se hetki, jolloin oikea oppiminen alkoi.
Muistan vielä tarkalleen sen hetken, kun ymmärsin, että kielioppi ei ole vihollinen. Siihen asti olin vihannut sitä. Noita taulukoita, noita poikkeuksia, noita näkymättömiä sääntöjä, joita kukaan ei selitä. Mutta eräänä päivänä istuin pienessä kahvilassa ja yritin selittää kollegalleni suomeksi jotain. Halusin sanoa, olisi parempi, jos menisimme huomenna. Ja yhtäkkiä en tiennyt, miten se jos me sanotaan oikein. Kuulin itseni änkyttävän ja keskeyttävän, ja sitten se tapahtui. Muistin säännön, jota en ollut koskaan ottanut vakavasti, konditionaalimuodon. Ja tajusin, että se ei olekaan turhaa kielioppijuttua, vaan kielen sydän. Se on ero, mennään huomenna, ja olisi parempi, jos menisimme huomenna välillä. Informaatio ja vivahde. Ymmärtämisen ja ilmaisemisen välillä. Siitä lähtien näin kieliopin eri tavalla. Aloin katsoa sitä kuin karttaa. Kun olet kerran ymmärtänyt kartan, löydät tiesi kaikkialle. Ja jos eksyt, tiedät ainakin miksi. Ostin paksumman kielioppikirjan, sellaisen, joka on oikeastaan tarkoitettu opettajille. Aiemmin olisin sulkenut sen 2 sivun jälkeen, mutta tällä kertaa luin sitä uteliaana, kysyen, miten suomalaiset ajattelevat, kun he puhuvat. Ja se muutti kaiken. Aloin testata pieniä sääntöjä aktiivisesti. Muodostin lauseita, kokeilin eri vaihtoehtoja, kirjoitin ne muistiin ja vertailin niitä oikeiden keskustelujen kanssa. Aloin nähdä suomen kielen ei enää sanoina, vaan järjestelmänä. Järjestelmänä, joka toimii, kunhan ymmärrät sen logiikan. Aluksi ajattelin, minun täytyy vain oppia enemmän sanoja. Kirjoitin ylös pitkiä listoja. Pöytä, tuoli, auto, ikkuna, hymy, päätös, vastuu. Mutta en pystynyt muistamaan niitä. Unohdin ne nopeammin kuin opin ne. Sitten huomasin jotain. Monet suomen sanat koostuvat palikoista. Jos ymmärrät osat, sinun ei tarvitse oppia kaikkia sanoja erikseen. Esimerkiksi vastuu sisältää vastata. Edellytys tulee asettaa. Tai tyydyttää sisältää tyytyväisyys. Huomasin, että suomi on oikeastaan kuin Lego. Sinun tarvitsee vain tietää, mikä palikka on, ja voit rakentaa loputtomasti uusia asioita. Siitä lähtien en oppinut enää listoja, vaan sanaperheitä. Kirjoitin 1 sanan ja etsin sitten 10 versiota siitä. Kirjoittaa, kuvio, muistikirja, allekirjoittaa, kirjallinen, kirjoitus. Ja yhtäkkiä pystyin ilmaisemaan itseäni laajemmin ilman, että opettelin ulkoa enemmän. Se oli käännekohta. Ymmärsin. Ei ole kyse siitä, että tuntee paljon sanoja, vaan siitä, että ymmärtää oikeat yhteydet. Suurin ongelma tuli kuitenkin myöhemmin. Pystyin ymmärtämään, lukemaan, kirjoittamaan, mutta puhuin liian hitaasti. Käänsin kaiken päässäni, ja kun halusin puhua, hetki oli jo ohi. Kehitin sitten menetelmän, joka muutti kaiken. Nykyisin kutsun sitä 3 lauseen alkuiksi. Pohjimmiltaan ne ovat 3 verbiä, joita käytän jatkuvasti lauseiden nopeaan aloittamiseen. 3 ovat voida, tahtoa ja täytyä. Tiedän, se kuulostaa banaalilta, mutta se on kullan arvoista. Näiden 3 sanan avulla voit kattaa lähes minkä tahansa tilanteen. Opettelin ne tärkeimmissä muodoissaan ulkoa. Voin, voit, haluan, haluat, minun täytyy, sinun täytyy. Sitten vain lisäsin verbejä perään, ajattelematta pitkään aikaa. Esimerkiksi voin mennä, haluan puhua, minun täytyy työskennellä. Ja vähän harjoittelun jälkeen tuli koko keskusteluosuuksia. Voin tulla huomenna. Haluan ymmärtää tämän paremmin. Sinun täytyy selittää se minulle. Se oli se hetki, jolloin suomen kieleni alkoi yhtäkkiä kuulostaa sujuvammalta. En enää miettinyt jokaista sanaa, vaan rakensin lauseita kuin palikoista.
Nämä pienet rakennuspalikat antoivat minulle varmuutta ja ne antoivat minulle aikaa. Koska se on puhumisen salaisuus. Tarvitset aikaa miettiäksesi seuraavaa lausetta, kun puhut. Juuri tämä antoivat minulle nämä vakiintuneet lauseen alut. Tuli hetki, jolloin huomasin. Nyt tapahtuu jotain uutta. Olin kollegoideni kanssa tauolla, he puhuivat jostain ajankohtaisesta aiheesta, politiikasta, jalkapallosta, jostain arkisesta. Ja yhtäkkiä ajattelin, ymmärrän tämän, en sana sanalta, mutta kokonaisuutena. Istuin siellä, kuuntelin ja ensimmäistä kertaa minusta tuntui, että pääni ei enää käännä. Lauseet vain tulivat perille. Ne eivät enää tuntuneet vieraskielisiltä, vaan ääniltä, jotka järkeistettiin. Se oli uskomattoman hyvä tunne. Ja mietin, miksi nyt? Miksi yhtäkkiä? Luulen, että se johtui siitä, että lopetin yrittämisen ymmärtää kaiken täydellisesti. Aloin vain pysyä sisällä, vaikka minulta puuttui sana. Arvailin merkityksiä, kuuntelin ja täydensin päässäni kuin palapeliä. Se oli hetki, jolloin aivoni siirtyivät tilasta opin suomea tilaan, käytän suomen kieltä. Aloin tietoisesti ajatella suomeksi joka päivä. En pitkään, vain 5 tai 10 minuuttia. Ostoksia tehdessä, ruokaa laittaessa, pyöräillessä. Ajattelin asioita kuten, okei, otan nyt maidon. En halua viedä roskia. Se oli todella rankkaa tänään. Pieniä ajatuksia, yksinkertaisia lauseita, mutta ne muuttivat kaiken, koska näin treenaat aivojasi ajattelemaan automaattisesti kohdekielellä. Ei sääntöjen mukaan, vaan tottumuksen. Muutaman viikon kuluttua huomasin. Sain puhuttua paljon nopeammin. En siksi, että osaisin enemmän sanoja, vaan koska en enää kääntänyt. Puhuin vain, ja tämä on, luulen, yksi tärkeimmistä asioista, jos haluat puhua sujuvasti suomea. Sinun täytyy uskaltaa olla epätäydellinen. Useimmat epäonnistuvat kielessä. He epäonnistuvat, koska pelkäävät virheitä, mutta se on kuin ajaminen. Opit vain ajamalla, et lukemalla käsikirjoja. Toinen suuri läpimurto tuli, kun lopetin yksittäisten sanojen opiskelun ja sen sijaan opin fraaseja. Huomasin, että äidinkielenään puhuvat eivät ajattele yksittäisiä sanoja, vaan valmiita rakennuspalikoita. Esimerkiksi ei kukaan sano, haluaisin, että sinä, ja mieti sitten pitkään. Se vain tulee automaattisesti, haluaisin, että auttaisit minua. Luulen, että 100. Olisi kiva, jos meillä olisi aikaa. Nämä lauseen alut ovat kuin junavaunuja. Sinun täytyy vain asettaa ensimmäinen vaunu kiskoille ja kun sanot sitä, sinulla on aikaa lisätä seuraava vaunu. Kutsuin tätä myöhemmin junaperiaatteeksi. Lähetin lauseen vain matkaan ja kun ensimmäinen osa oli jo ulkona, muotoilin päässäni loput. Esimerkki, tiedätkö mitä ajattelen? Mielestäni. On parempi, jos. Tämä kuulostaa yksinkertaiselta, mutta juuri näin äidinkielenään puhuvat. Ja mitä enemmän tunnet näitä fraaseja, sitä vähemmän sinun tarvitsee miettiä, koska aivosi hakevat automaattisesti koko lauseen osia. Opin näitä fraaseja tarkoituksella, joka päivä muutaman uuden. Kirjoitin ne muistiinpanoihin, mutta en kuten sanastoa, vaan aina kokonaisina lauseina. Muutaman kuukauden kuluttua huomasin, pystyin liikkumaan vapaammin keskusteluissa. En enää etsinyt sanoja, leikin kielellä. Jonkin ajan kuluttua tajusin, että suomi ei ollut enää oppimisprojekti, vaan vain osa arkeani. Luin uutisia suomeksi, kuuntelin podcasteja, tein vitsejä kollegoiden kanssa suomeksi ja joskus jopa uneksin suomeksi. Se oli hetki, jolloin tiesin, nyt olen perillä. Tietenkään suomeni ei ollut täydellistä, eikä se ole tänäkään päivänä. Mutta täydellisyys ei ole tavoite. Se on illuusio. Tavoite on ymmärrys,
yhteys, ilmaisu. Jos pystyt siihen, olet sujuva. Jos sinulla on kaikki sijamuodot oikein, vaan jos voit todella ilmaista itseäsi. Ja tänään, vuosia myöhemmin, käytän suomea joka päivä, työssä, arjessa, ajattelussani. Olen pitänyt esityksiä sillä, neuvotellut ja lopulta lukenut suomalaisen kirjan katsomatta kelloa. Se oli se hetki, jolloin ajattelin, nyt osaan sen. Kun katson taaksepäin kaikkia näitä vuosia, jotka olen viettänyt suomen kielen parissa, on muutamia asioita, jotka olisin halunnut ymmärtää aiemmin. Ei kieliopista tai sanastosta, vaan oppimisesta itsestään. Luulen, että tärkein lause on, kielen opiskelu ei ole projekti, se on prosessi. Ennen luulin, että olisi jokin tavoite, päivä, jolloin herään ja olen valmis. Sujuva, ei enää virheitä, ei epävarmuutta, mutta tuo päivä ei koskaan tullut. Ja jonain päivänä tajusin, sen ei tarvitsekaan tulla, koska kielet eivät ole koe, jonka läpäiset. Ne ovat väline, jonka avulla elät. Opiskelen tänäänkin, joka päivä, en siksi, että minun täytyy, vaan koska se on hauskaa. Koska kieli ei koskaan pysähdy. Koska jokainen keskustelu muuttaa minua hieman. Kertoisin itselleni ennen, hidasta, kuuntele enemmän, älä pelkää sanoa jotain väärin. Virheet eivät ole todisteita siitä, että et tiedä, vaan ne ovat oppimisen ääntä. Ja vielä yksi asia, aloittaisin aiemmin puhumalla ihmisten kanssa. Ei sovelluksilla, ei vain kirjoilla, vaan oikeiden ihmisten kanssa. Koska mikään kirja ei opeta, miltä kieli tuntuu. Miltä lause kuulostaa, kun joku nauraa. Kuinka yksinkertainen ihanko totta voi muuttaa koko keskustelun. Jos minun pitäisi ottaa mukaan yksi asia kaikesta tästä, se olisi tämä. Et opi suomea päähän, opit sen ajassa. Joka keskustelun, joka yrityksen, joka hetken kanssa, kun haluat sanoa jotain, etkä löydä sanaa, ja sitten sanot sen kuitenkin. Ei ole kyse täydellisesti puhumisesta. On kyse siitä, että sinut ymmärretään. Ja jonain päivänä myös siitä, että ymmärrät muita, ei vain kielellisesti, vaan ihmisenä. Olen tavannut monia, jotka puhuvat suomea sujuvasti, mutta eivät koskaan pääse perille. Ja toisia, jotka luovat enemmän yhteyttä rikkinäisellä suomellaan kuin moni äidinkielenään puhuva. Tiedätkö, mitä heillä on yhteistä? He puhuvat sydämellä. Jos teet niin, jos uskallat tehdä virheitä, nauraa, kysyä, jos sallit itsesi olla sinä itse kielessä, olet jo sujuva. Sanoin alussa, että minulla kesti noin 1,5 vuotta ennen kuin puhuin sujuvasti. Mutta tänään uskon, että se oli vasta alkua. Sujuvaksi tuleminen ei ole oppimisen loppu. Se on hetki, jolloin et enää opiskele, vaan alat elää. Uudella kielellä, uudella ajattelutavalla, ja jos olet tällä tiellä juuri nyt, pysy siinä. Älä tee paljon joka päivä, mutta tee jotain joka päivä. Kuuntele, puhu, ajattele ääneen. Ja älä koskaan unohda, kieli ei ole seinä, joka sinun täytyy kiivetä yli. Se on ovi, jonka avaat joka päivä hieman enemmän. Ja jonain päivänä huomaamattasi astut vain läpi.